Morjesta ja tervetuloa jälleen Hukkareporteri-jakson pariin. Valoa pimeyteen tänään esittelyssä Hukan ryhmäliikuntakalenterin uusi tunti, kuntojumppa. Nyt mulla on sitten jututettavana aina hymyilevä Virva, nimittäin täällä Hukassa on alkamassa uusi ryhmäliikuntatunti, eikö niin? Kyllä, tänään päästään testaamaan uutta kuntojumppaa. Kerro toki enemmän, mistä tämä ajatus kuntojumppaa sai alkuun? No kyllä se on lähtenyt ihan meidän jäsenten toiveista. Eli me ollaan saatu asiakaspalautetta siitä, että me tarvittaisiin joku tämmöinen tuote, missä pärjää kaiken kuntoiset, ikäiset ihmiset ja pääsee kohottamaan kuntoa, lihaskuntoa ja aerobista kuntoa. Ja kysymys ei ole mistään uudesta keksinnöstä, vaan tämä on ehkä ihan old school versioita ryhmäliikunnasta. Eli 26 vuotta sitten on rakentanut edellisen kuntojumpan. Ja huomasin, että ihan samoja elementtejä tänäkin päivänä vedetään. Tämä on moderni versio kuntojumpasta. Okei, kerro Virva vähän tarkemmin vielä tästä rakenteesta. Minkälainen kuntojumppatunti siis nyt on rakennettu? Nyt on rakennettu tälle päivälle sellainen tunti, jossa on noin 10 minuutin alkuverkka, jonka tarkoituksena on valmistaa keho ja mieli tulevaan harjoitukseen, tehdä erilaisia lämmittäviä ja liikkeitä ja liikkuvuutta parantavia liikkeitä. Sen jälkeen sitten annetaan erityiskohtelua erityisesti selkälihaksille ja pakaralihaksille. Yhteensä 7 erilaista lihasryhmää käydään läpi. Eli askelkyykkyjä tulee eri suuntiin monipuolisesti. Hartiat, ojentajat, rintalihakset, selkälihakset ja pakaralihakset käydään aika tehokkaasti läpi. Lopuksi sitten vielä palkitaan itsemme hyvästä suorituksesta venyttelyyn. Aivan mahtavaa. Miten tässä tunnilla sitten, niin käytetäänkö minkälaisia välineitä hyväksi, minkälainen systeemi? No meillä on Hukassa mahtava tarjonta kaikenlaisia apuvälineitä, mitä käytetään hyväksi. Ja tällä tunnilla tänään käytetään kuminauhoja ja käsipainoja. Jatkossa käytetään myös isoja palloja, keppejä, tankoja, steppilautoja, kahvakuulia. Eli tullaan käyttämään kaikkia varmasti tässä hyväksi, mutta myös harjoitellaan kehonpainoa hyväksi käyttöön. Tuo kuminauho, onko se sitten lopulta kaikista vaikein tällä tunnilla? On. Siinä on pähkinä purtavaksi, että miten saadaan kahdesta kuminauhasta yksi kahdeksikko meidän treeniä varten. Tämä tunti nyt Hukassa pari kertaa viikossa. Kyllä. Tarjotaan ilta- ja aamupäivätunti. Okei, sanoit tuossa Virva, että nimenomaan asiakkailta on tullut tätä pyydettiin. Minkälaista he siis osas pyytää? No aika tarkka speksi tulee meidän jäseniltä, eli halutaan lihaskuntoa kehittää, eli ihmiset ovat tietoisia siitä, että lihaskunnon merkitys on erittäin tärkeä terveyden kannalta, kuten myös sydämen kunto. Ja tämä on ehkä hivenen lempeämpi muoto harjoittaa näitä kahta asiaa verrattuna esimerkiksi bodypumppiin tai bodyattackiin. Tietenkin tämä sopii kaikille, mutta onko Vikke näin, että erityisesti just myöskin kuntoutujille? Kyllä, eli tunti on suunniteltu sillä tavalla, että täällä voi kuntouttaa itseään ja kehittää sitä lihaskuntoa ja aerobista kuntoa. Osaa miettii, kun tunnille lähtee, että onko niitä, minkälaiset ne askelkuviot siellä on ja onko hyppyjä ja tuommoista ja ehkä semmoisia. Niin tässä vissi niitä ei sitten ole. Eli he, jotka ei semmoisista oikein vaikeista askelkuvioista välitä, niin voitko kuvitella, että heille hyvä vaihtoehto? Joo, eli joskus tanssilliset tunnithan on aika matemaattisia yhtälöitä. Ja tässä ollaan minimoitu semmoinen ajatustyö, eli ei ole yhdistelmiä erilaisista askelista juurikaan. Erittäin yksinkertainen alkuverryttely, jota ei tarvitse muistaa, eikä ole hyppyjä. Nyt on sitten kuntojumppatunnin jälkeen Irene ja Jukka vähän jututettavana. No tunti on takana, mikä fiilis jäi? Ihan hyvä fiilis jäi, että tosi tehokas jumppa on. Joo, kaikkia lihaksia käytiin läpi. Jukka, hiki tuli. Kyllä, hiki tuli niin kuin näkyy. Ja kyllä mun mielestä niin kuin, tämä on niin kuin, vastapainoa semmoiselle punttireinaamiselle, ettei tänne aina 100 kiloa vettää tuolla salilla. Tulee vähän eri lihasryhmille, patsaan, pakaraan, olkapäihin, harteisiin, joka puolelle. Että suosittelen, niin kuin arvasinkin, että mun on täällä miehenä yksi. Kyllä tänne muitakin äijiä kannattaa tulla. Varmasti. Kyllä. Kiitos teille. Tämmönen se siis on uusi Hukan ryhmäliikuntatunti, kuntojumppa. Vikestä näkee, että oot aika fiiliksissä tällä hetkellä. Mä oon ihan liekeissä ja mä oon tosi iloinen, että nyt tuli käytännössä testattua, että tämä konsepti toimii. Sekä hyvä kuntoinen sai treenin, että myös semmoinen kuntoutuja sai onnistuneen harjoituksen. No mitkä olisi, Vikke, vielä tähän sitten loppuun? Kuntojumppa, top 3. No
kolme tärkeintä kohtaa on se, että tämä on helppoa, hauskaa, sopii kaikille ikään tai kuntoon katsomatta. Ei muuta kuin kaikki mukaan. Ensi kerralla tarjolla jotakin aivan muuta. Se on moi.